Moi! Tänään me menemme kylään pizzapossulle. Outoa. Kukaan ei avaa ovea. Täällä ei ole ketään. Anna, olen täällä uima-altaassa. Hei Pipsa! Mitä sinä oikein teet tyhjässä uima-altaassa? Minä haluan tehdä siitä hiekkalaatikon. Silloin me tarvitsemme hiekkaa ja apulaisia. Hei autot! Auttakaa meitä hakemaan hiekkaa hiekkalaatikosta. Katsokaa, tässä on kaivinkone. Katsokaa, miten iso kauha sillä on. Se auttaa meitä laittamaan hiekan auton lavalle. Tyhjentäkää nyt hiekkakuorma uima-altaaseen. Vau! Oikea hiekkalaatikko! Kiitos, autot! Katso, mitä minulla on! Kastellaan hiekka kastelukannulla, jotta saadaan parempia hiekkalinnoja. Pipsa, hiekka on jo tarpeeksi märkää. Katso! Tuo mieluummin hiekkalelut. Haen ne heti. Katso, kuinka paljon erilaisia hiekkaleluja minulla on. Muotteja, lapioita ja harava. Ämpäreitä. Oho, tämä on Jyrin lohikäärme. En voi ottaa sitä ilman Jyrin lupaa. Merenneito, tämä ei ole sinun paikkasi. Sinä asut meressä. Pipsa, tehdään vihdoinkin hiekkalinnoja. Täytetään muotti hiekalla. Tasoitetaan. Tule hyvä kakku, älä tule paha kakku. On niin kivaa leikkiä hiekkalaatikossa. Kyllä, Pipsa. Nyt on hyvä sää leikkiä hiekkalaatikossa. Entäs sinä? Mistä hiekkamuoteista sinä pidät? Ja mitä leikkejä sinä leikit hiekkalaatikossa? Kirjoita siitä minulle kommentteihin. Näkemiin! Näkemiin!